Moikka, mun nimi on Tuomas Tuomisto ja edustan yritystä nimeltä Questpack. Me Questpackilla ollaan asiantuntijoita siinä, miten organisaatiot ja työntekijät voi kehittyä ja johtaa reaaliajassa näkemyksillä, joista syntyy kopioimaton asiakaskokemus. Miten meidän asiakkaat sitten hyödyntää Questpackin ratkaisuja? Questpackin tehtävä on tuoda tietoa siinä muodossa hyödynnettäväksi niin myyjille kuin myyntijohdolle, että sillä voidaan johtaa myyntiprosesseja niin yksittäisistä asiakaskohtaamisista koko asiakasportfolion laadulliseen hallintaan. Mitä tämä sitten tarkoittaa konkreettisesti? Hyvin usein asiakastapaamisilla mä kuulen, että asiakaskokemus on yrityksen strategian kärjessä. Ja että sitä mitataan systemaattisesti 1 tai 2 kertaa vuodessa. Usein mä kysyn jatkokysymyksen, että onko tämä tieto sellaista, että te pystytte ohjaamaan omaa toimintaanne reaaliajassa ymmärtäen, mitkä asiat vaikuttaa teidän asiakaskokemusten syntymiseen. Hyvin usein vastaus on, että me saadaan oikein hyvää palautetta, joten me tehdään oikeita asioita. Mä en ole vielä tavannut myyntitiimiä, jossa ei esiintyisi eroja myyjien välillä, kun puhutaan muun muassa kauppojen klousaantumisesta tai keskikauppojen suuruudesta. Siellä on varmasti paljon asioita, joita me voidaan tehdä laadullisesti toisin. Mitä jos yksittäinen myyjä teillä pystyisi ohjaamaan omaa toimintaansa tiedolla, joka tarjoaa asiakas hänen suoriutumisestaan ja kyvystään tuoda lisäarvoa keskusteluun? Sen sijaan, että me ymmärretään asiakastyytyväisyyttä tietyissä aikapisteissä, mitä jos me voitaisiin ymmärtää omaa laadullista tekemistämme siinä hetkessä, kun sillä on eniten merkitystä asiakkaan päätöksiin sinusta ja teidän organisaatiosta mahdollisena yhteistyökumppanina? Jos myyntikäynnin jälkeen takaisin toimistolle päästyäsi, ymmärtäisit, miten asiakas koki tulleensa kohdelluksi? Ymmärsitkö sä heidän bisnestä ja heidän haasteitaan? Sekä kaikista tärkein, kokiko asiakas, että sä pystyt tuottamaan lisäarvoa tapaamisella? Vaikuttaisiko tämä tieto mitenkään siihen keskustelun jatkumiseen? Tai antaisiko se mahdollisesti vahvistuksen sulle puutteellisesti tehdystä työstä? Asiakkaalta saatu palaute ei ole mielipide, vaan se on faktaa. Se on faktaa siitä, miten sä myyjänä onnistuit ja miten asiakas näkee tarpeen keskustelun jatkumiselle. Kvalitatiivinen ymmärrys perinteisten kovien lukujen lisäksi myyntiprosessissa suoriutumisesta antaa myyjälle eturivin paikan vaikuttaa asiakaskokemukseen ja ymmärtää se, mitä asiakas todella haluaa. Myynnin ja asiakaskokemuksen laatua mittaamalla sitoutatte asiakkaanne dialogiin kanssanne. Ihmiset tekee kauppaa sellaisten ihmisten kanssa, kenestä he pitää ja ketkä aidosti haluaa ratkaista heidän ongelmansa. Halu ymmärtää asiakasta erottaa teidät kilpailijoistanne sekä auttaa rakentamaan luottamusta. Ja mä haluan tässä vaiheessa kiittää kaikki tämän videon katsomisesta. Mikäli teillä on tapetilla asiakaskokemuksen tai myynnin laadun johtaminen ja kehittäminen, ottakaa mun rohkeasti yhteyttä, niin jutellaan lisää. Moi moi!